Moi! Me ollaan Ulla ja Outi ja tämä on Outin ja Ullan autokanava. Eli Outi and Ulla's Car Channel. Tänään meidän teemana on taskuparkkeeraus ja keskusta-ajo. ja testissä Yhteiskäyttöauto Green Mobility. Outi, miltä tämän kerran auto näyttää? Nyt me ollaan vuokrattu tämmönen Green Mobilityn auto ja tää on... Mikäs tää muuten on? Ei katsottu mikä tää auto on. Mikäs tää auto nyt on? Hei, tää on Renault, näkyy ikkunassa. Tää on Renault. Tää on tämmönen kauppakassin kokoinen Renault. Renault. Anteeksi, Renault. Renault. Tää on tämmönen pikkuruinen auto, mutta tää on sähköauto. Tää on siitä tosi kiva. Yhteiskäyttöauto. Automaattivaihteinen. Kaikki tärkeimmät on täällä, eli perseenlämmitin. Niin, tää on hirveän hyvä, tää siis on täyssähköauto. Ja kun tän lainaa, niin sitten tai vuokraa, niin sitten tässä ei maksa tää lataus mitään. Okei. Eiköhän ladata sähköauto? No niin, nyt me lähdetään sitten ajamaan kaupungin halki toiselle puolelle. Joo. Mä en ole siis ajanut kauheasti sen ajokortin saamisen jälkeen ja mua ajamisessa jännittää ihan kaikki. Manuaalivaihteet jännittää sen takia, että mä pelkään, että mun auto sammuu, kun mä vaihdan vaihdetta. Sitten liikenteen huomioiminen jännittää, että siinä on niin monta osa-aluetta, mihin pitää keskittyä. Mutta automaattivaihteisella voisi olla nyt taas helpompi alkaa ajeleen. Siis treenannut tasan kerran ajokoulussa taskuparkkiin. Tasan kerran. Eli kun mä nyt lähtisin tästä taskuparkkiin, niin mä ensin menisin vielä vähän eteenpäin, eikö niin? Niin. Joo, kyllä. Mutta kuinka pitkälle, tää jäi vähän mysteeriksi, että kuinka pitkälle, että mitä mun pitää nähdä takapeilistä tai ylipäätään jostain peilistä. Eikö mä mene suurin piirtein tähän? Niin viereen, vai vähän eteenpäin, tää on vähän pienempi vielä. Joo. Me ollaan luultavasti vähän liian kaukana tuosta autosta, mutta katsotaan. Kokeillaan. No sitten tulee kaikki vasempaa, eikö niin, ja peruutetaan. Joo. Tee just niin kuin se tekee. Joo. Look in all directions. Eiku vittu ihan väärään suuntaan. Kaikki vasempaa. Eiku kaikki oikealle. Kaikki oikealle. Niin kaikki oikealle. Kaikki oikealle. Jep. Näin. Noin, kaikki oikealle. Vielä vähän, mä sanoisin. Ja sit mä lähtisin nyt käymään. Kaikki vasemmalle. Nyt sä tuut törmää tuohon jalkakäytävään, niin mene uudelleen tuohon viereen heti kun tuo auto lähtee tuosta. Näin. Ollaanko me vielä? Mene eteenpäin, nyt sä oot tosi lähellä. Okei. Mene varaamassa. Kato, että sulla on renkaat suorassa, ei oo. Ei oo. Onks nyt? No tuntuuko siltä? Joo. No kokeillaan tästä. Nyt on hyvä paikka. No niin, nyt kaikki oikealle. Noin, kaikki oikealle. Vähän taaksepäin. Ja me ollaan paikalla. Yes! Ja sit sä voit vähän korjata, se korjausliike on mikään paha, ei sen tarvitse olla mikään ykkösellä nappi autokoulusuoritus, vaan siis pienet korjausliikkeet. Ei ollut ykkösellä nappia, meni ehkä 15 minsaa vai menikö 20? Niin, mutta kun sitä ei saa harjoitella ikinä, kun sit sitä jännittää paniikissa paiseessa jossain liikenteessä, nyt mä en voi tätä niin tähän ajan treenaa. Mulla oli semmoinen oppi jossain kohtaa, mä päätin, että jos mun pitää tehdä jotain vaikeat liikenteessä, niin mä vaan niinku otan mun aikani. Joo. Ei kun just se, mutta sehän siinä just on, että kun itselläkin on aina semmonen olo, että mä oon niinku liikenteen tukkeena, niin. Että kaikki tuijottaa, että mitä toi niinku nyt tumpeloi tuossa keskellä tietä tai miten sillä menee toi 20 minuuttia auton parkkeeraamiseen, mutta eihän oikeasti kukaan kiinnitä siihen mitään huomioon, paitsi minä itse. Ja jos kiinnittääkin, niin... Jokaisella on hetki, kun joku on vaikea joku tilanne. Tuossahan voi olla vaikka saakelin reikä maassa, eikä ne muut näe sitä. Ja niinku just se, että jos joku tööttää, että mene, niin sitten, että hei, vihanhallinta hoitoon voi mennä. Ajokortti ei pitäisi antaa kaikille, jotka on aivan aggressiivisia liikenteessä. Joo, näin. Ollaan siis tässä nyt aivan keskustassa, tässä ei ole mitään järkeä ajaa. Me nyt ollaan täältä ajelemassa toiselle puolelle kaupunkiin.
ratikallakin pääsis. Mutta tästähän me ollaan niinku Ullan kanssa paljon puhuttu, että onko pakko päästä aina sen oman oven eteen autolla. Se on mulle semmoinen kyllä, mikä siis autollahan on niinku, sehän vähentää liikuntaa joka tapauksessa. Niin nyt jos sä joudut niinku 50 metrin säteellä pysäköimään siitä kaupasta tai jostain, niin onko se nyt ihan oikeasti mikään? Se on eri asia, jos sulla on joku kulkueste tai joku, mutta heille on sen takia myös yleensä varattu oma parkit. Ja sitten kun kaupungissa keskustassa nimenomaan niin ei ole kauheasti sitä parkkitilaa, niin onko tänne niin pakko päästä parkkiin ja kauppaan ja oman oven eteen. Totta kai sit, jos sä asut täällä ja sä oot menossa niin ainakin keikalle tai kauemmas, niin se on asia erikseen. Mutta se, että täällä niin tää suhaaminen ees taas lyhyellä, tai siis pienellä lyhyellä, vaan niin lyhyitä matkoja ajaen tai niin Helsingin kokoisessa kaupungissa ei ehkä ole järkeä suhata täällä. Ja sit haluaisin vielä sanoa, että onhan täällä parkkipaikka. Täällä on parkkihalleja vaikka on paljon. Niin parkkihalleja, totta. Mutta se, että siis kaupunkiahan on rakennettu 50-luvulta lähtien autot niin kuin edellä. Ja mä en sano, ettei autoja tarvi. Kyllähän autojakin tarvitaan. Mutta kyllähän niin kuin se, että meillä mahdollistettaisiin käveleminen, julkinen liikenne tai niin kuin kevyt liikenne paremmaksi, niin ihmiset varmasti käyttäisi sitä enemmän. Plus se olisi kansanterveydelle paljon parempi, jos me ei ajettaisi 200 metriä alempaa. Ei tarvi ajaa, niin. Jos ei ole mitään niin kuin pakottavaa syytä siihen, ettei pääse. Niin, nytkin kun huomaa, että tämä mitä me tässä ytimessä körötellään 20 hitaasti eteenpäin ja mutkitellaan, että eihän tässä ole mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Me oltaisiin tämä matka, jos me ei nyt tässä muodon vuoksi ajattaisi keskustan läpi, niin me oltaisiin tämä siis metrolla, me oltaisiin samassa paikassa, mihin me ollaan nyt mennyt, me oltaisiin metrolla, oltu jo perillä ajat kyllä. Ja nyt sitten tähän varmaan joku sanoo, että no mut sen takia tämä keskusta pitäisi tehdä helpommaksi autoille. Autokaistaiset alueethan ei ole miellyttäviä. Niissähän ei ole niinku miellyttävää olla, siis viettää aikaa. Niin. Et jos katsotaan vaikka Amerikan tällaisia, niinku Florida, joka on rakennettu pelkästään autoille, siellä ei ole jalkakäytötä eikä mitään. Sitten sä ajat johonkin sellaiseen pieneen tämmöiseen niinku moottoritietä päästävään kauppakeskukseen, missä on tämmöisessä pienessä kolhoosissa on ne kaupat. Sitten sä käyt siellä, sit sä otat taas sen auton. Jos sä haluat mennä kävelemään, sun pitää ajaa autolla jonnekin kävelee. Siellä ei ole siis jalkakäytöjä. Niin. Sehän on ihan kauheata. Niin. Ja sitten kun Helsingin keskustasta on puhuttu, että tätä pitäisi jotenkin elävöittää. Niin ei se autoilla elävöidy. ei se valitettavasti. Ei. Vitsi miten tyylikäs valo täällä on. Se on näin. Seuraa Autokanavaa YouTubessa ja Instagramissa.